Oi kerro saanko Sheila leikkiin sun rakkauden, vai ootko vain se sheikin heilaa? Tahtoisin tietää sen. Eron hetki on kaunis, kuten rakkauskin, jota tunsimme muinoin päivin onnellisin. Eron hetki on kaunis, siitä muistoni on. Kuulas kirkas varjoton. Oi mikä yö, mikä nuoruuden yö. Olet kaunis, bella notte. Ne sulle tänään laulaa voisin, jo lapsuuteni kesän tuoksut. Kiitos ja kunnia, kuka sankariksi nostaa. Kiitos ja kunnia, kuka marjoista sut huomaa. Kiitos ja kunnia. Olet kukka, olet haave unen maan. Niin kun satu, josta kerran totta toivotaan. Nyt sanonkin toisin sen suunnassaan rakkauden. Hei, olen Merja Lehtinen, laulaja Kaarinasta. Olen aloittanut 70-luvulla tanssiorkesterin solistina ja myöskin 70-luvun loppuun mahtuu kiertue Matin ja Tepon kanssa nelinpelishowssa, jossa kiersimme ympäri Suomea. Olen opiskellut musiikkia ja teorioita sekä Tampereen että Turun konservatoriossa ja laulanut monessa eri orkesterissa, muun muassa lähes 20 vuotta Kalevi Rudbergin orkesterissa Anneli Saariston jälkeen. Viimeiset ajat kuitenkin ollaan tehty yhteistyötä Juha Leppäsen kanssa. Duo Meiju ja Juha on esiintynyt tanssitilaisuuksissa. Olemme soittaneet viihdemusiikkia ja pienimuotoisia konserttejakin. 10 vuotta olemme olleet kaikki kesät Höyrylaiva Ukko-Pekalla Turussa. Sain kutsun tulla tuomaroimaan Eläkeliiton karaokemestari finaaliin ja otin kutsun ilolla vastaan. Karaoke on mukava harrastus varmaan ihan kaikille, mutta ajattelen noin eläkeläisenä, itsekin olen jäänyt eläkkeelle juuri, että siinä kokemus tuo vielä sitten lisää tunnetta laulamiseen. Ja on kiva nähdä samanhenkisiä kavereita, kun käy laulamassa, ja paikkojahan varmasti löytyy joka kylästä ja kaupungista. Tuossa arvostelussa kuitenkin varmaan painotan itselleni tärkeitä asioita, joka on tietysti sävel, puhtaus, mutta myös sitten se tulkinta. Tulkinta on hieno juttu. On kiva tulla kuuntelemaan teidän esityksiä. Täällä Juha Leppänen, muusikko Kaarinasta, hei. Olen kosketin soittaja ja soittanut monissa kokoonpanossa 70-luvulta alkaen. Opiskelin pienonsoittoa Turun konservatoriossa. Matkan varrella on tullut säästettyä monia laulajia. Pienonsoiton opettajanakin toimin 25 vuotta. Minäkin olen tulossa Lehmirantaan Eläkeliiton karaokemestarikisoihin lauantain semifinaalin tuomaroimaan. Arvostelussa kiinnitän huomiota sävelpuhtauteen ja tulkintaan. Nähdään Lehmirannassa. Siellä.
Terve, Ilmosen Hessu Somerolta. Joo, tästä meikäläisen taustasta voisin sillä sanoa, että keikkaa on tullut tehtyä noin 50 vuotta pääasiassa. Laulusolistin hommaa ja kosketin soitinta enimmäkseen siinä samalla veivannut ja haitari jonnin verran ja saksofoneja ja kaiken näköistä muutakin vähän, mutta näillä on menty. Ja niin tästä tuomarointilinjasta voisi sen verran sanoa, että puhtaus on puoliruokaa ainakin meikäläisen mielestä ja taimi on hyvä olla kohdillaan ja fraseeraus ja tunnelma ylipäätäänkin, että se olisi semmoinen hyvä siihen biisiin sopiva, että se olisi niin kuin semmoinen tärkeä asia mun mielestäni. Joo, ja sitten tuosta eläkeläisten ynnä muidenkin karaoke-harrastuksesta, niin sehän on ihan fiksu tapa ajanvietettä viettää ja niin kehittävä tapa ja koskaan ei tule valmiiksi, että se on semmoinen musiikki on yleensäkin siitä hyvä, että mitä enemmän oppii, niin se vähemmän tietää omasta mielestä. Ainakin mulla on vähän näin käynyt, mutta ei mitään näillä eväillä on mentävä mitä on ja toivottavasti löydetään hyvät laulajat tähän tänään. No niin, heippa! Hei, mä oon Ulla Hillebrandt. Mä toimin Eläkeliiton Lehmirannassa lomaohjaajana sekä laulu- ja musiikkikouluttajana. Mä oon muusikko, musiikkikasvattaja, perinnetaitaja ja taiteilija. Mun sukujuuret on tosi vahvasti kansanmusiikissa, kansantanssissa ja kansanperinteessä. Mä aloin laulaa heti kun musta ääntä lähti ja viulu lankesi mun soittimeksi, sillä mun isän puolen kainuulaisessa suvussa on useita viulupelimanneja. Mä aloin säästää tanssiharjoituksia 9-vuotiaana ja valmistuin sitten myös tanssiohjaajaksi. Mä oon laulanut, soittanut ja tanssinut koko ikäni lapsena perheen kanssa, teininä kansantanssi- ja musiikkiryhmä Kopposessa ja espoolaisessa kansanmusiikkiyhtyeen Leikareissa, joka täyttää ensi vuonna sitten jo 50 vuotta. Olen opiskellut musiikkiopistossa, yksityisopettajilla, Sibiksen kansanmusiikkiosastolla, musiikkiterapiayliopistossa, URF-pedagogiikkaa sekä musiikkipedagogian pop- ja jatslauluopintoja. Ja nämä kaikki on ohjannut mun tietä musiikkikasvattajaksi. Rakkaudesta lajiin mä oon käynyt esiintymiskursseilla ja sit osallistunut lukuisiin esiintymis- ja laulukilpailuihin. No 2000-luvun alussa mä menestyin mediatähtilaulukilpailussa, jossa sitten toiminkin useita vuosia sen kilpailun järjestäjänä. Sitten minä olen istunut laulukilpailuiden tuomaristossa ja toiminut myös esiintymiskouluttajana. Tärkein oppikoulu rytmimusiikkiin on ollut mun vuosikymmenten keikkaputki. Iskelmä, pop-rock, country ja tanssimusiikissa. Mä keikkailen edelleenkin solistina eri genreissä, soittain, laulaen päivätansseja, bilekeikkoja kansanmuusikkona sekä äänitaiteilijana taidetuotannoissa. Toimin juontajana, laulatan, tanssitan, opetan, ohjaan ja toimin luonto-oppaana ja myös luontoyhteysohjaajana, tapahtumajärjestäjänä, kouluttajana ja kasvattajana. Mun yritykseni ulla.fi on mun toiminnan sydän, musiikki- ja luontoalan elämys- ja ohjelmapalveluyritys. Mä teen yhteistyötä tuotteistaan ja toteuttaen koulutuksia ja tapahtumia yrityksille ja muille järjestäjätahoille. On tosi upeaa saada olla taas mukana tässä Eläkeliiton karaokemestarikisan tuomaristossa. Kilpailijoiden esityksissä mä kiinnitän huomiota esiintymiseen ja lavasäteilyyn, kappaleen esittämiseen ja tulkintaan. Kuuntelen sävelpuhtautta, rytmistä muuntelua, äänen sijoittumista ja rekisterin vaihtoa sekä vibraattoa ja muita efektejä. Ja tuomaroidessani mä toivon saada olla tukena teidän omissa tavoitteissa, riippumatta siitä, onko laulaminen teille rakas harrastus vai onko haaveissa saada laulaa ja esiintyä ammattimaisemmin. Laulaminen on terveellistä, varsinkin ikäihmisille. Se rentouttaa, virkistää muistia, kohentaa mielialaa, vahvistaa ääntä sekä hengitystä. Laulaminen tuottaa hyvää oloa ja erityisesti karaoke-laulaminen on sitä parasta sosiaalista kanssakäymistä. Kiitos, että saan olla mukana. Muistakaa ulkoilla syksyisessä luonnossa. Näkemisiin Lehmirannassa.